Tänään julkistettiin ensimmäinen suomalaisten arvoja laajasti selvittävä kartoitus. Tulosten mukaan suomalaisen muotokuva on tällainen. Tärkein henkilökohtainen arvo on rehellisyys. Asiantuntijan mukaan erityisesti rahamaailman ja politiikan ongelmat ovat palauttaneet ihmiset perusarvojen äärelle. Myös toisista välittäminen ja perhe ovat arvolistan kärjessä. Sen sijaan muista ihmisistä riippumattomuus on nykyisin vasta sijalla 11. Tulokset paljastavat, että yhteisölliset arvot ovat palanneet yksilöllisiä arvoja korkeammalle. Tutkimuksen mukaan suomalaiset ovat myös turhautuneita, sillä he kokevat, etteivät heidän arvonsa toteudu nykyyhteiskunnassa. Onko Suomi teidän mielestänne byrokraattinen? No on siinä määrin, kun me olemme EU-jäsen, niin meillä on tietysti sama byrokratia. Esimerkiksi ystävämme Kela on aika tommoinen byrokraattinen. Niiden lomakkeet on aika haasteellisia täyttää. Suomalaiset ovat pettyneitä omiin vaikutusmahdollisuuksiinsa. Kansallisen arvotutkimuksen mukaan kansalaisten mielestä Suomea kuvaa parhaiten byrokratia. Onko Suomi sun mielestä byrokraattinen? No ei se ole, jos vertaa esimerkiksi mitä on matkustanut. Esimerkiksi Kenia on paljon byrokraattisempi. Ensinnäkin se, että suomalaiset on tottunut siihen, että heillä on palveluja. Sosiaali, terveys, opetus, kulttuuri, hyvin monet, hyvä oikeuslaitos ja muuta. Että kansainvälisissä vertailuissa niin mehän saadaan aina hyvät pisteet tästä. Kansalaisten rakentamassa ihanne Suomessa huolehditaan vanhuksista, vähennetään köyhyyttä, mutta ennen kaikkea lisätään demokratiaa. Tämä on tosi yllättävää, koska voisi kuvitella, että se on aihe, joka on tavallaan niin kuin itsestäänselvyys. Että miksi ihmiset nostaa sen niin kuin avain tavoiteltavaksi arvoksi, kertoo ehkä just siitä, että se demokratia, jossa me tällä hetkellä eletään, ei ole tyydyttävä. Esimerkiksi verkkoteknologiaa ei osata hyödyntää vaikuttamisen kanavana. Meillä on helposti sellainen kuva, että Suomi on kauhean edistyksellinen siinä. Suomi ei ole edistyksellinen siinä. Ajatellaan nyt esimerkiksi äänestämistä ensi keväänä. Onko meillä systeemi, jossa me pystyttäisiin niin kuin koko Suomi pystyisi äänestämään verkon kautta? Eipä ole. Onko Virossa? On. Vaikka kaikilla instansseilla on aika hyvät nettisivut, niin ei välttämättä siltikään ehkä ymmärrä sitä ohjeistusta, mikä sieltä annetaan.